No niin, terve. Se on Sakari tässä taas pitkästä aikaa. Ajattelin tehdä tällaisen päivitysvideo. Tullut 1000 tilaajakin tässä näköjään. Kiitoksia teille kaikille, ketkä olette tilannut kanavan. Olen iloinen siitä, että on myös kansainvälisiä katsojia. Tähän tulee myös englanninkieliset tekstit kyllä myöhemmin, että pyrin myös palvelemaan näin niitä, keitä kiinnostaa. Ja monia ilmeisesti kiinnostaa, niin olen iloinen siitä, että myös Suomen rajojen ulkopuolella on tullut mielenkiintoa näihin videoihin ja mitä mä täällä selittelen. Ja mä ajattelin tehdä ihan tämmöisen lyhyen päivityksen, niin kuin, mitä kuuluu ja miten menee ja myös vähän tulevaisuuden suunnitelmia jakaa. Ja sitten puhua myös siitä vähän, kun keskusteltiin tuon Juha Juttusilla YouTube-kanava. Tähän tulee linkki johonkin siihen Juha Juttusille kanavalle. Keskusteltiin hänen kanssa tuossa automatkalla oikeastaan niistä motiiveista, että mitkä asiat itseään motivoi tekemään näitä videoita vaikka ja minkälaisia ajatuksia sen takana on. Ja oikeastaan voisin aloittaa siitä, koska täälläkin kun tekee YouTube-videoita, niin siinä saattaa tulla semmoinen tietynlainen paine tehdä videoita vaikka viikoittain tai joka viikko tai joka 3. päivä tai mitä tahansa. Ja haluaisin puhua vähän siitä, että minkälainen kutsumus itsellä on tehdä näitä asioita vielä. Ehkä tämä on myös sellaista yleistä keskustelua siitä tai mun ajatuksia siitä, että minkälainen kutsumus tai minkälaisella intentiolla tekee asioita, jos on kutsumus henkiselle polulle. Eli tosiaan itsehän teen näitä videoita, mulla ei ole minkäänlaisia odotuksia siitä, että minkälainen reaktio näistä videoista tulee. Oikeastaan olen pyrkinyt mahdollisimman paljon vaan olemaan välittämättä oikeastaan siitä, että minkälaisia odotuksia tai paineita itselle tulee tehdä näitä videoita. Ja koska ihmisiä nyt kiinnostaa toki luonnollisesti ja katsojia kiinnostaa ja ehkä haluaisit vähän nähdä enemmänkin videoita. Mutta oma motiivi tehdä asioita tällä henkisellä saralla ei kyllä ole niin kuin minkäänlainen katsojien saavuttaminen tai sellainen, että keräisi katsojia tai että saisi jotain rahaa tai jotain, vaan näkisin hyvin tärkeäksi tietynlaisen autenttisella henkisellä polulla sen, että asioita tekee sydämestä, että asioita tekee sieltä, että se kumpuaa susta, että sun olemus ilmaisee itseään aidosti. Ja heti jos mäkin tässä lähtisin nyt miettimään, että miten mä maksimoin mun katsojien määrää tai miten mä maksimoin mitä tahansa ulkoista metriikkaa tai jotain vaikka, että nämä mun videot olisi mahdollisimman meneviä tai mitä tahansa, niin silloin mä tavallaan helposti tekisin kompromisseja sen itseni suhteen, sen suhteen, että mitä mä oon täällä tuomassa. Ja oma tavoite, ja puhun nyt tuomisesta tässä, mutta oikeastaan se, millä tavalla nämä kanavoinnit ja nämä tieto tulee itseni kautta, on hyvin, hyvin sillä tavalla, että mä oon saanut opetella sellaisen polun, missä siirtää itseä sivuun mahdollisimman paljon. Ja se ei tietenkään täydellisesti onnistu, mutta sitä on harjoitellut pitkään ja tavallaan haluan pitää myös siinä, että millä tavalla mä itseäni tai näitä asioita, näitä kanavoitua asioita, millä tavalla ne ilmenee minun kautta, että siinä ei olisi mukana sellaista motiivia, jotain, että nyt mä alankin tekemään jotain katsojien kysymyksiä tai alan kanavoimaan ihan mitä tahansa tai kysymään tietoa jostain ihan nykyajan asioista tai jostain tällaisista, mitä on menossa koko ajan, koska silloin tavallaan se ei enää tulisi autenttisesta paikasta. Ja se on semmoinen, mitä olen itse paljon saanut miettiä, että miten toimia autenttisesti ja miten olla autenttinen ja miten olla sillä tavalla autenttinen sille roolille tai sille syvälle ilmaisulle, sille millä syvällä tavalla itseään ilmaisee tässä maailmassa. Ja siinä on saanut paljon opetella sellaista ja kohdata sellaista, että jos lähtisi hiemankin tässä nyt niin kuin mieli edellä tai raha edellä tai mikä tahansa tällainen edellä, joka on ulkoinen, se, toki niin kuin sitten jos ihmiset kysyy ja pyytää, niin sillä tavalla se on palvelusta taas. Mutta jos mä lähtisin oma etu edellä esimerkiksi tekemään näitä videoita, niin silloin tavallaan se ei enää tulisi aidosta paikasta, vaan silloin myös mä saattaisin
alkaa tuomaan tänne jotain ihan höpölöpötietoa ja mun mieli saattaisi alkaa kuvittelemaan itsestäni kaikenlaisia juttuja ja niin kuin rakentamaan semmoista vääränlaista kuvaa siihen päälle. Ja tämä on ollut esille varsinkin viime aikoina että löytäisi, että mikä on se oma autenttinen itse, oma autenttinen tapa toimia, oma autenttinen tapa pysyä niin kuin puhtaana näille kanavoille, ja sen takia näitä tulee aika harvoin. Mutta joo, tässä ja mä sanon, että se jatkuu harvoin, voi olla, että se nyt lisääntyy tässä, koska haluan myös jakaa kuulumisia. Multa on myös kysytty usein, tai on kysytty, että mitä kuuluu ja miten menee, ja sinänsä halusin jakaa myös sitä, että itse olen pitkään tehnyt tietokoneiden parissa töitä, mutta tässä hetkessä se tuntuu siltä, että nyt on mun aikani siirtyä siitä sivuun enemmän ja keskittyä nyt vaan omaan itseen, parantamaan itseään ja sisäiseen työhön ja löytämään sieltä sitten taas keinoja tai polkuja astua kohti enemmän sellaista palvelevaa polkua, missä on enemmän ihmisten kanssa tekemisissä ja missä jollain tavalla tuo sitä omaa myös parantaa roolia esille, ja koska olen myös intuitiivinen näkijä, parantaja ja tällainen asioiden ytimeen näkevä kyky on jostain syystä itselläni olemassa. Ja siihen voidaan ehkä myöhemmin palata, että minkälaisia on tämmöiset synnynnäiset kyvyt ja miksi meillä saattaa olla semmoisia ja niin edelleen, mutta se ei nyt ole tämä videoaihe. Mutta lähinnä sitä vaan, että tulevaisuudessa voi ollakin ja hyvin todennäköisesti onkin, että teen myös enemmän palveluammattia, että toimin kanavana jollekin jumalallisessa optimaalisessa tilanteessa. Että se olisi tavallaan tavoite löytää se paikka, missä ei enää mieli olisi niin aktiivinen. Tietokoneiden kanssa mieli on jatkuvasti aktiivinen, se vaikeuttaa tätä henkistä polkua, koska joutuu jatkuvasti siirtymään hyvin aktiivisesta mielestä taas sellaiseen tilaan, missä mieli ei ole aktiivinen, ja tämä on ollut hyvin haastavaa, kun on tehnyt ohjelmointitöitä. Ja se on ollut oma elämän tehtävä, tämä pyhän geometria ja digitaalisen mandaloiden ohjelmiston kehittäminen, tämä omnigeometri, mutta se ei nyt enää tällä tavalla, se on tarpeeksi valmis. Tällä hetkellä on selkeä, että uudet polut kutsuu nyt, ja siitä halusin lyhyesti kertoa täällä myös, että se tulee enemmän todeksi, että jos kertoo jollekin tavoitteitaan, niin se muuttuu heti todemmaksi. Eli jos nyt vaikka vuoden sisällä ei näy, että mulla olisi vaikka jotain, yksi suunta on ollut tarjota ihmisille intuitiivista hoitoa, hierontaa tai tällaista, ja jos sitä nyt ala näkyy, niin saa tulla muistuttelemaan mua, että hei, missä se nyt onkaan, ja näin tällä tavalla kannustamaan myös pysyä polulla. Mutta joo, oikeastaan siinä lyhyesti kuulumisia, ja mitä nyt on muuten tässä hetkessä, mistä voisi puhua tai haluan jakaa, on oikeastaan se, että no mitäköhän muuta tässä on mielessä tällä hetkellä. Pitääkin hetki miettiä. Niin, palatakseni vielä siihen aiheeseen, että autenttisuuteen ja siihen sellaisen peräänkuuluttamiseen, että ihmiset olisi autenttisia. Ja mitä se tarkoittaa, kun on henkisellä polulla? Mitä se itselläni tarkoittaa, kun se on henkisellä polulla? Monesti näkee sitä, että ihmisellä on toki nykyyhteiskunnassa paine myydä itseään. Ja tämä on ehkä sellainen aihe, mitä mä oon pitkään tarkkaillut myös näissä parannuspiireissä ja kanavointipiireissä ja muissa, että resonoiko tämän tyypin jutut mun kanssa, että minkälaisella energialla tämä tyyppi tekee asioita vaikka. Ja monesti jos siinä on sellainen pintapuolessa sellainen jonkinlainen oma persoonallinen motivaatio takana saavuttaa asioita tai saada rahaa tai muuta. Ja mä en sano, että se on väärin. On totta kai oikeutettua ja hyvinkin niin kuin sallittua ja haluttua ja niin kuin kiitollista, että saa palautetta ja rahaa ja
palkkaa siitä työstä, mitä tänne tuo. Mutta monella parantajalla, monella kanavoijalla tuntuu menevän siihen suuntaan, että sitten se, että saadaan myytyä jotain, menee edelle. Ja en mä sano, että se on väärin, että monesti se voi olla hyvin oikea polku myös monelle, mutta tuntuu, että silloin monesti siitä katoaa sellainen tietynlainen läsnäolo tai sellainen, siihen tulee odotuksia, siihen tulee sellaisia, että nyt mä odotan, että mä saan sulta jotain, että mä saan kuulijalta jotain siitä, että mitä mä puhun. Ja silloin monesti voi tulla, tai mitä mä teen, miten mä toimin. Ja se on täysin sallittua totta kai, mutta jos puhutaan sellaisesta, että halutaan toimia autenttisella syvällä tasolla, miten mä itse sen näen, niin silloin se voi hyvin hienovaraisella tavalla alkaa muuttamaan omaa ajattelua, alkaa muuttamaan sitä, minkälaista kuvaa itsestään, alkaa muuttamaan, minkälaista mallia näyttää itsestään maailmaan, jolloin saattaa, itsekin on tässä polulla erehtynyt, mutta alkanut niin kuin kiillottamaan semmoista tietynlaista kulmaa itsestä maailmaan ja näyttämään vain tiettyä puolta itsestä maailmaan. Ja se, että vaikka mä teen vaikka näitä kanavointeja, se ei tarkoita sitä, että mä en tekisi myös paljon sellaisia asioita, mitkä ei millään tavalla liity mihinkään kanavointeihin. Mä teen, itsessäkin on monta puolta. Mutta sitten jos mä alan kiillottamaan vaan tietynlaista kuvaa vaikka tekemällä verkkosivut, missä mä kerron, että miten hieno valotyöntekijä mä olen ja miten hienoja palveluita mä tänne tuon ja miten tavallaan, millä pyritään tavallaan saamaan se lukija tai kuka tahansa kuulija tavallaan vaikka johonkin kuukausittaiseen maksuun kiinni tai tällaiseen, niin siinä mun mielestä mennään helposti niin kuin hyvin, hyvin hienovaraisessakin tavalla voi oma tapa tuoda asioita tänne, saada semmoista linssivääristymää. Ja sitten se linssivääristymä taas, kun mä menen vaikka rahamotivaatio edellä tekemään jotain, niin pikkuhiljaa se alkaa muuttamaan mun tapoja toimia. Se saattaa alkaa vääristämään sitä, että mitä mä olen täällä tekemässä vaikka. Ja tosiaan toiselle se voi olla ihan okei, se voi olla ihan täysin toimivaa, mutta itseä semmoinen ei kutsu. Sen takia mä haluan vielä tässä niinku jakaa ja kertoa tästä omista motivaatiosta tehdä tätä kanavointia. Ja siinä mielessä, kun puhutaan tekemisestä, niin mä en edes oikeastaan tee näitä, vaan mä vaan niinku olen avoin sille, että ohjaus tulee ja sitten se viesti tulee, että hei, nyt voisi tehdä kanavointivideon, otapa kamera mukaan. Ja sitten mä sitä pyrin parhaani mukaan päästämään läpi, mutta tosiaan ihmiset monesti kysyy ja tavallaan myös kohdistaa muuhun semmoisia paineita, että tulisiko lisää videoita tai jotain. Ja mä ymmärrän sen kyllä, mutta haluaisin tässä vielä painostaa sitä, että teen näitä ihan tosiaan sen mukaan, miten ehtii ja miten pystyy ja minkälainen tilanne. Että itselläkin on hyvin vaikeita tilanteita elämässä ja tämä kulunut vuosi, eritoten kuluneet 3 kuukautta on hyvin vaikeita ihmissuhden rintamalla ja henkilökohtaisessa kehityksessä ja kaikessa mielen esiintulossa ja mielen havainnoinnissa siinä, minkälaisia kuvioita mieli jatkuvasti kehittää itsestään. Ja, sitä on tullut tässä paljon havainnoitua ja oltu läsnä sen kanssa ja pyrkinyt vaan olemaan läsnä niin kuin tässä hetkessä ja niin edelleen. Ja sitten tosiaan haluan ehkä siitäkin kertoa, että saatan ja luulenkin, että aloitan myös toisen YouTube-kanavan tässä, joka ei niin liity kanavointeihin, mutta ehkä siellä mä sitten teen enemmän sillä tavalla odotuksellisesti asioita, koska siinä mä en sellaisessa enemmän vähän tietyllä tavalla viihteen ja tietouden maailmassa en näe konfliktia siinä kyllä, että toimii tavoitteellisesti. Mutta sitten jos on kyse esimerkiksi näistä kanavoinnista, niin siinä on hyvin tarkka kyllä, että millä motivaatiolla on tekemässä. Ja oikeastaan sitä on saanut omalla polulla opetella paljon sitä, että tiputtaa niitä egon rakenteita. Ja vieläkin on ego vahva, kyllä, mutta sekin, että on saanut työskennellä näiden asioiden parissa, on vaatinut paljon sellaista nöyryyttä ja hyväksymistä, että se mitä teen tällä saralla, niin se motivaatio, millä tämä ei todellakaan ole rahaa, vaan se on, että mä haluan tuoda, tai en mä halua mitään, mutta mä toivoisin, että voin tuoda tähän maailmaan lisää iloa ja valoa ja lisää sellaista, joka saa meitä auttamaan uskomaan tähän elämään.
jotta me löydettäisiin taas syitä elää, löydettäisiin syitä luoda kirkkaampi tulevaisuus. Oikeastaan se on se suuri motivaatio monessa asiassa, mitä teen. Mutta saatan aloittaa sellaisen kanavan, missä puhun myös hieman henkisistä ja ei-henkisistä asioista liittyen myös esimerkiksi biohakkerointiin ja yleiseen terveyteen ja sillä tavalla oman kentän ylläpitoa ja kaikkea tällaisia asioita, mitä on tavallaan halunnut kuin ehkä tehdä joskus tällä kanavalla, mutta ne ei mun mielestä mahdu tähän kontekstiin, joten tämä kanava tulee pysymään pelkästään kanavoinneissa ja sitten tulee ehkä toinen kanava, jossa teen enemmän tällaista päivittäistä tai viikoittaista tai jotain tällaista vähän viihteellisempää meininkiä myös. Mutta joo, oikeastaan siinä on kuulumisia tähän hetkeen ja kiitos kun oot tilannut mun kanavaa ja jos et ole vielä tilannut, niin tilaa ihmeessä. Ei ole mikään pakko toki tilata, mutta se tietyllä tavalla kertoo mulle, että kiinnostusta on ja kannustaa jatkamaan. Että, se on kyllä myös tärkeää, että saa palautetta. Se on hyvin tärkeää, että mä kuulen ihmisiltä, että okei, tämä toi mulle jotain ja tämä auttoi mua tässä. Ja oikeastaan se motivoi jatkamaan hyvin vahvasti. Mutta joo, sellaisia kuulumisia tähän hetkeen. Kiitos kun katselit tämä video. Mä olen Sakari ja nähdään myöhemmin. Moi moi!